niin, iltaa. Oikein mukavasti ja nyt meikäläisen olisi tässä nuudeleita. Tempasin tällaisen nuudelipussin. Äsken tempasin tekemään, tein sen nuudelipussin tässä ja en tiedä onko tulista vai minkälaista on. Ja samalla mä kahvit kiehautin ja tällaista täällä sitten on tätä nuudelia. Sellaista täällä on. Sitten ja pikkusen jäi vettä, niin jäi vähän vettä tänne pohjalle, mutta nyt sitten maistetaan, onko tulista. Lähtekö kieli rullalle ja suuta polttaa aivan saatanasti. Kyllä polttaa, huhhuh. Heti lähtee, sieltä heti tulee. Huhhuh, tulee kyllä, heti on kielen päällä tulisuutta. On 5/5. On 5/5, ehdottomasti. Ehdottomasti. Oh, hoijaa, sehän sieltä potkii. Nyt potkii kans aika mukavasti. Nyt joo. Kahvia. Ja sitten Sitten tästä koneet käyntiin. Näin ja availlaas tästä kirjekuoria, tuli kirje. Mitäs kirje on? Ahaa, tää onkin. Mikä sitä tarkoittaa? Jäsenmaksu! Meikäläinen on liitetty, mistä minä en tiedä yhtään mitään, niin tämmöiseen kuin minut on muka liitetty. Kehitysvammaisten liitto ry-yhdistykseen jäseneksi, vaikka mulla ei ole mitään hajua tästä, kuka Jannu tämänkin on tehnyt. Ja 25 euroa pitäisi maksaa 25.1. mennessä jäsenmaksua, mutta en taida maksaa, kun on tämmöiseen liittynyt. Enkä edes kato. On näillä kyllä puhelinnumerot ja sähköpostit, mutta turha niihin ottaa sähköpostiyhteyttä, kun ei voisi vähempää kiinnostaa. Tällä voidaan persettä pyyhkiä vaan tällä kirjeellä. On se kyllä jännä, että tuommoista jaksetaan jauha. Sitten tuli, katsotaan tämmönen. Aha. Sinulle on lähetys. Sinun lähettämäsi lähetys on palautunut postille. Mä en ole mitään lähettänyt. Joo, sinun lähettämäsi tai sinulle osoitettu lähetys on palautunut postille. Jos haluat lunastaa lähetyksen, pyydät hän palautusta postiin asiakaspalvelun verkkolomakkeella. Ja joo. En tiedä tästä mitään, mikä tää juttu on. Sitten täällä on joku toinen postinkirje. Postinkirje.
No nyt mä kirjaudun tonne sisään. Noin. Tässä mikäs tässä lapussa lukee? Aha. Joo, pitää noutaa postipaketti. Se lähtee takaisin viimeistään 15. ensimmäistä lähtee postipaketti takaisin, niin se on viimeinen noutopäivä silloin, että mä kerkiän sen postin hyvin noutamaan tässä viikonlopun aikana. Se noudetaan viikonlopun aikana se posti. Sitten tuli tämmönen kirje. Tämmönen kirje tuli. Mitähän tää sisältää? Täällä on kirjekin. Yes, mikä kuva. Sitten lukee, voi lukea videolla. Plus, voit arvostella paketin ja voit näyttää piirustuksen 5/5 on. Hei Niilo, 2 Niilo 22. Tsemppiä videoon 2019. Toivottavasti löytyy innostusta ulkoiluun. Plus, oispa sinulla, kenen kanssa ulkoilla. Toivottavasti pidät. Joo. Ja sitten tässä laitetaan terveisiä Antille sekä mieslapsi Artulle. Kyllä. Oho, hoija. Vau. Wow. Mikä kuva. Oi. Hieno kuva. Nyt on kyllä voi morjes. Karviaisten tila. Pahdettu vähän suolainen kokonainen härkäpapu. Ootteks te tällaista nähny? Down, voimapapujaa. Voimapapujaa. Ootteks te tällaista nähnykkään? Nyt on kovaa settiä. Kiitoksia tällaisesta ihan ehdottomasti. Täytyy maistaa jossain vaiheessa. Että kuinka voimakas näistä tulee sitten. Mutta kiitoksia. Ja sitten tuossa on vielä toi leimakin sitten, toi joutsenmerkki. Mut kiitos voimapapuista. Ehdottomasti. Kiitos. Ja tää, mikä tää on tämä nuudeli tässä näin, niin 5/5. Nyt on kyllä 5/5. Ei kun oikein mukavaa torstain iltaa kaikille. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt on tulistakin, on tässä tulista ja kaikki on ihan jees. Mutta eiköhän tästä mennä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.